Hei Noora, voitko kertoa tästä tyttösessareista? Meillä on valmennuksia. Valmennuksena kahtena päivänä. Sitten meillä on urheiluhetkiä, jossa on kaikkea tramppaa ja breakdancea ja futista ja kaikkea mahdollista. Ja sitten meillä on paippisessarit nyt perjantai-iltana eli tänään. Ja sitten meillä on lauantaina on sellainen HC-tiimikisa tietenkin niin kuin perinteiseen tapaan kuuluu 3 hengen tiimeissä, naamiashengessä. Ja iltameiningeissä meillä on vähän sellaisia etkohenkisiä juttuja tyttöjen kanssa. Istutaan iltaa, mitä nyt 100 tyttöä on samaan aikaan. Ja sitten rakkausbileet on ja muotinäytös on ja apua. Mitäs sitten muuten yleisesti tyttösessareilla, minkä tasoisia laskijoita tänne haetaan tai minkä tasoisia laskijoita tänne voi tulla? No totta kai kaikki on tervetulleita, mutta valmennuksia meillä on kriteerinä, että peruslaskutaidot on kunnossa ja että niin kun valmennukset kaikki tapahtuu parkissa. Mutta se, että jos peruslaskutaidot on kunnossa ja vaikka että moni on täällä hypännyt ekaa kertaa hyppyristä, että se on periaatteessa se taso, mistä lähdetään ja totta kai sitten on kaikki ihan Suomen parhaimmistoon, että kaikkea siltä väliltä. Miten sitten, saako suksijatkin osallistua tyttösessareille? No totta kai saa. Ja, meillä on suksijoille kaikki omat kategoriat ja omat palkintonsakin, että ollaan otettu huomioon ja on myöskin omat valmentajat suksiryhmille. Että nyt taitaa olla kaksi suksiryhmää niin tällä kertaa ja se on ihan mukava nähdä, että enemmän tulee suksityttöjä kanssa. Hei Saana, mikäs täällä on tyttösessareiden perjantaina meininki? No täällähän on mahtava meininki, ollaan laskettu tuolla streetillä ja valmennuksia ollut ja mun ryhmässä oli 5 tyttöä ja ollaan tuolla hypitty hyppyreistä ja vähän noita pressejäkin kolauteltu. Mitäs sulla itselläsi sitten? Mitäs sä oot puuhannut viimeisen vuoden aikana? No mitäs tässä laskenut mäkeä aika paljon. Olin kesällä pari kuukautta Uudessa-Seelannissa ja sitten menin siellä vähän nilkka, niin piti syksyllä pitää pikkusen taukoa ja yrittää vähän opiskellakin. Ja sitten nyt on taas back in business ja täällä vaan lasketaan ja sitten ollaan nyt kuvattu tyttöjen kanssa Shotgun-leffaa ja semmoista sen parissa on mennyt tässä kyllä aika hyvin. Mitä kaikkea te olette käynyt kuvaamassa Shotgunia? Me ollaan oltiin Laaksissa pari viikkoa ja sitten tuolla Meierhofenissa. Siellä yritettiin vähän putskujuttuja, mutta enemmän se meni semmoiseksi kylpemiseksi siellä hangessa, mutta sitten ollaan yritetty käydä vähän niin enemmän erikoismestoilla tai wallridea ja traktori yli hypittiin tuolla sappeessa. Ja... Hei Osku, sä oot Shotgunin Suomen ensimmäisen tyttöleffan kuvaaja. Kerro vähän tästä projektista. Kyllä, mä oon toinen niistä, eli Koivola Ollinkaa tehdään niinku ekaa pidempää suomalaista tyttöleffaa. Ja tämän talven aikana ja kesän aikana olisi tarkoitus kuvailla mahdollisimman paljon ja puskea sitten tuotosta ulos syksyllä 08. Mitä mieltä sä oot ollut tästä tämmöisestä projektista? Millaista sitä on ollut tehdä? No ihan huippuahan noitten lämmien kanssa reissata, että mahdollisimman paljon reissua, kun sais vaan tehdä tänne Suomen pohjoiseen ja sitten vähän noita Norjan juttuja lisää, niin mikä sen mukavempaa. Ja Anni, minkälaista tyttöjen kanssa on ollut muuten kuvata? No siis aivan mahtavaa oikeesti, että kyllä tää on semmoinen unelmien täyttymys ollut ja meillä on mennyt tosi putkeen, että ei ole mitään semmoisia skismoja ollut kenenkään välillä ja hyvin ollaan saatu sujuun kaikki hommat, hyndät raksattua ja mestat kuntoon ja tollainaan ja kaikki on ollut tosi reippaita sillä, että ei ole kukaan ollut vikisemässä siellä, että en veä, vaan kaikki on vetänyt. Mitäs sulla on käsipaketissa? Mitä tapahtui? No tuolla oli meillä noin Shotgunin kuvaukset tuolla sappeessa ja siinä oli sitten semmonen meininki vähän, että potti taisi sairaalaan, niin mulle kävi sitten se sairaalaan juttu, että mulla toi solisluu murtu, mutta ei oo mikään hirveän painakki, että joku viikko tätä kantosidettä vielä ja sit saa lähteä veättää. Mitäs sinä itsellesi sitten tää talvi ja muuta? Sä oot Shotgunia tähdittämässä. Joo, sitä yritetään nyt kovasti. Kai sitä jotain on tullut nauhalle, mutta pitäisi kyllä vielä saada
paljon. Mutta ihan kivaa kyllä, vähän mukava tutustua tommoseenkin meininkiin välillä. Niin, minkälaista sitä on ollut tehdä? Noin niinku teknisesti esimerkiksi. No, aika erilaista sillä lailla, että sitä ei niinku oikein tajua, että kuinka paljon työtä se vaatii ja odottelua ja sellaista, että kuvaa ja kun on paljon kamaa ja kaikkea, kun ei ole tottunut sellaiseen, mutta onhan se nyt tosi kivaa. Sitten kun on saanut jotain nauhalle, niin on niin hyvä fiilis, sitten niitä on kiva katsoa ja hauska nauraa niille ja tämmöistä. On se kyllä tosi kivaa. Hei Paula, tänään on ollut tiimikisa. Mikä tiimikisassa on ollut meininki? Tosi hyvä meininki, että meillä on ollut 16 joukkuetta, 3 hengen joukkuetta tuolla Rukan ihan loistavassa parkissa ja 2 rania. Jokainen joukko tekee 2 rania ja kaikki on pukeutunut. Mä oon nyt ollut joku Nalle Karhu. Mikä joukkue voitti? Semmonen turistijoukkue, ihan loistava. Kato, Lanzarotelta tullut just. Ja ne oli tehnyt hienon räpin ja runon. Ihan selvästi lahjonnalla voitti, tietenkin vähän itse tuossa mietin, että mitä olisi voinut tehdä paremmin, mutta ihan loistava. Oikeille tyypeille meni. Mitä silloin tapahtuu? No, love-bileet, eli pisteeseen sitten kaikki täysi-ikäiset pääsevät sitten bilettämään ja sitten meillä on omat pre-bileet sitten ennen niitä, johon kaikki voi osallistua. Okei, hyvä, kiitos Paula. Kiitoksia.